Ihan se ensimmäinen asia, mitä tuossa Paula jo kyselikin, niin ihan ensimmäinen juttu on se, että sun pitäisi olla ilmoittautunut iltalukioon. Nyt te, ketkä ette ole vielä ilmoittautunut, niin te voitte mennä ihan vaikka millä tahansa nettiselaimella, heitätte tuohon osoitekenttään, niin yleensä se toimii myöskin hakukoneena. Laitat siihen iltalukio pedanet, niin silloin yleensä Kouvolan iltalukion tämä linkki tulee heti tähän ensimmäisenä. Ja pääsit tähän meidän Pedanet-etusivulle. Tämä osoite on nimittäin niin kryptinen, että se on ehkä helpompi mennä sillä hakukoneella kuin että opetella ulkoa nyt toi peda.net kautta Kouvola kautta sitä ja tätä ja tota. Niin siellä on etusivulla, täällä oikeassa laajassa on tällainen tule opiskelemaan iltalukioon. Jos sä meet kännykällä, niin se tulee sinne kännykän alaosaan. Ja tuosta kun klikkaat, niin sä pääset tähän tällaiseen Vilma-työkaluun, mitä kautta sitten se ilmoittautuminen tehdään. Ja se toimii sillä tavalla, että nyt esimerkiksi otetaanko te, ketkä ette ollut ilmoittautunut, niin onko teillä tavoite käydä koko lukio-opinnot vai jotain yksittäisiä oppiaineita? Haluatteko sanoa? Onko tavoite käydä ihan koko lukion yksittäisiä. Eli silloin, jos käy vaikka nyt jotain kieliä opiskelemassa tai jotain yksittäisiä, niin silloin puhutaan aineopiskelusta. Niin silloin ilmoittaudutte aineopiskelijaksi. Ja kaikki muut, ketkä jotain tutkintoa tuutte tänne tekemään, niin silloin ilmoittaudutaan tutkintoon tähtääväksi. Tässä todennäköisesti ei aikuisten perusopetukseen pyrkijöitä olekaan, mutta sekin ilmoittautuminen tapahtuu täältä. Ja tämä toimii niin, että tämä heitetään tänne ostoskoriin ja sieltä sitten eteenpäin lähdetään ilmoittautumaan. Ja mä voin itse asiassa näyttää, mulla on tuossa sähköpostissa on valmis linkki. Toivottavasti ei mitään kauhean salaisia tietoja nyt sieltä näy. Eli tosta, sitten kun sä oot laittanut siihen oman sähköpostiosoitteen, niin sieltä tulee tällainen sivu, painetaan seuraava, sitten se kyselee, että saako tehdä rekisteriä, painetaan kyllä. Ja sitten pääset siihen varsinaiselle lomakkeelle. Täytätte huolellisesti ja sitten laitatte tänne, mikä se teidän opiskelun tavoite on. Ja sen takia nyt avasin tämän, koska tässä on hyvin tiivistetty nämä eri vaihtoehdot, mitä Maria tuossa sanoikin, että meillä on hirveästi eri vaihtoehtoja. Osa teistä tulee tekemään lukiota pelkästään lähiopetuksena. Voi todennäköisesti ehkä jonkun verkkokurssin joutuu sellainenkin tekemään, joka haluaisi kaiken tähän lähiopetuksena. Mutta pääasiassa pystyy käymään koko lukion täällä niin kuin ihan lähikursseilla käyden. Useimmiten yhdistellään niitä molempia, tai sitten jotkut käy ihan kokonaan verkkolukiossa. Ja sitten on tosiaan niitä aikuisten perusopetuksen eri vaiheita. Meillä on myöskin, tämä on itse asiassa vähän vanha, nykyäänhän meillä on TUVA-koulutusta, tämä pitää meidän päivittää. Ja tosiaan sitten täällä on aineopiskelusta, eli jos tekee jotain yksittäisiä kursseja, kieliä tai verkkolukiossa haluat käydä jonkun tai sitten täällä, niin käyt yksittäisiä yhtä tai kahta oppiainetta opiskeleva. Kyllä, eli se on nyt ensimmäinen juttu, eli ilmoittautuminen. Tuleeko tästä ilmoittautumisesta jotain kysyttävää? Joo, kysy vaan. When we look at this journey, it actually began early on when we were born. And it's a journey that has many markers. Joo, ne mitkä äsken jaoin, niin ne tunnarit, se oranssilappu, ne oli Edukouvola-tunnukset, ne ei ole Vilma-tunnukset, mutta Vilma-tunnukset tulee aina sitten lukiosihteeri lähettää ne siihen sähköpostiin, mikä on ollut siinä ilmoittautumislomakkeessa. Nyt voi olla mahdollista, että sun ilmoittautumislomaketta ei ole vielä niin kuin käsitelty, niin nyt katsotaan tuossa kansliassa, että se varmasti sitten on se hakijat rekisterissä tämä sun nimi, niin sieltä se sitten etenee. Hyvä. No sitten, sen jälkeen kun tosiaan olet ilmoittautunut, sä saat Vilma-tunnukset. Ketkä kaikki on, tai kuka ei ole Vilmassa koskaan käynyt? Onko sellaisia, jotka ette ole Vilmaa käyttänyt? Joo. Teillä on kouluista sen verran aikaa, että ei ole ehkä Vilma ollut silloin vielä käytössä. Niin. Ja päivälukiolaisissa, ketkä on päivälukiossakin ollut, niin meillä on ihan erillinen Vilma siitä päivälukion Vilmasta. Eli jos teillä nyt vielä toistaiseksi on jotain siellä päivälukion puolella, niin teillä on erillinen tunnus tänne iltalukioon. Mä kirjaudun tähän nyt sisään tuollaisella esimerkkitunnareilla. Mennä tähän Esmeralda-esimerkkiin.
Tämän näytän nyt sen takia, että teillä on oikeastaan 2 sivua, mitä teidän täytyy seurata tarkasti. Toinen on Wilma ja toinen on Pedanetti. Ne on 2 sellaista, niin kuin, että seuratkaa aktiivisesti. Wilma on erityisesti siihen meidän sisäiseen viestintään. Että jos meillä on mitään kirjoituksista, kursseista tai muista, niin ne tapahtuu siellä. Pedanetissä sitten taas enemmän ehkä sellaista laajempaa, myös ulospäin sellaista viestintää, että hei, perehdytysilta on kohta tai niin poispäin. Ja tärkeimmät jutut täällä on tietysti viestit. Sä voit lähettää siellä viestin kurssien opettajille. Sitten siellä näkyy kurssitarjotin. No, tässä näkyy nyt hirvittävästi näitä tarjottimia sen takia, että meillä on niin tosi paljon näitä eri opiskelumahdollisuuksia ja sitten sieltä voi valita. Kaikki on niin kuin tavallaan auki tällä hetkellä. Näytän kohta kurssitarjottimesta lisää. Ja sitten on tiedotteet. Tiedotteita odotetaan, että sä seuraat niitä. Jos sinne tulee tiedote, siitä ei välttämättä tule viestiä erikseen. Eli odotetaan, että sä luet ne tiedotteet. Voi olla, että ylioppilaskirjoituksesta tulee tänne tiedote, ja me oletetaan, että sä olet lukenut sen, koska Wilman tiedotteet on se paikka, missä me viestitään. Ja sitten siellä näkyy myöskin työjärjestys. Ja nyt se varsinainen opintojen valitseminen sitten, niin se tapahtuu täällä kurssitarjottimessa. Eli täällä ensinnäkin, no tässä näkyy tämä Esmeralda-esimerkki, niin täällä näkyy mitä hän on tällä hetkellä valinnut. Mutta sitten jos hän haluaa vaihtaa niitä valintoja tai muuttaa niitä, niin täältä vihreästä napista kurssitarjottimeen, niin sieltä pääsee sitten vaihtamaan näitä valintoja. Ja tänne vasemmalle piirtyy ne erilaiset tarjottimet, ja niin kuin täälläkin taas näkyy, siellä on A, tämä on meidän lähiopintojen tarjotin, ja jakautuu 5 periodiin. Eli meillä opinnot on jaettu 5 jaksoon. Puhutaan tässä uudessa opetussuunnitelmassa periodeista. Sitten siellä on verkkotarjotin erikseen, kaikki 5 eri periodia. Sitten on vielä yhdistelmäopinnot erikseen, eli voi yhdistää ammatilliset opinnot ja lukio-opinnot. Ja sitten on vielä AIP ja TUVA-tarjotin, ja oliko meillä vielä jotain muutakin täällä? Ei ollut nyt muuta. No ABI-kurssit on sitten vielä sellainen, että sitten kun ollaan kirjoituksiin menossa jo, niin voi ilmoittautua ABI-kursseille. Itse asiassa tuossa seinän toisella puolella on just Enkun kertaus esimerkiksi menossa. Että tuossa kuukauden päästä jo kirjoitellaan, alle kuukauden päästä. Ja nyt tämä on sellainen ehkä olennaisin juttu nyt, että jotta sä pääset sinne kursseille, niin sun pitää käydä täällä tekemässä ne valinnat. Ja tää on nyt, ketkä olette päivälukiossakin näitä ehkä naksutellut, niin tää on hyvin erinäköinen. Ehkä vähän sekavampi, toisaalta vähän selkeämpi, koska esimerkiksi päivälukios, yhteislyseos on ihan hirvittävän paljon valikoimaa. Mutta nyt kun teillä on se paperinen tarjotin siellä nenänne edessä, oliko niitä vielä jossain tässä, niin tämä näkymä täällä, niin se noudattaa suurin piirtein samanlaista ideaa kuin tässä näin. Eli kun sä avaat tuolta ykkösperiodin, se on silloin vihreänä, niin samalla tavalla kuin täällä on näitä niin sanottuja tuntipaikkoja, on tuntipaikalla 1 vaikka, no täällä on ensin kielikursseja, mutta sitten siellä on äidinkieltä, suomi toisena kielenä, pitkän matikan 6, lyhyen matikan 4, niin ne löytyy tästä ykköstuntipalkista. Pois lukien tosin toi tämmöiset opintojaksot, joissa on vähän useampi moduuli. Ne on vähän sellainen kinkkinen systeemi, että niitä ei saa tuohon samaan tuntipalkkiin menemään. Mutta suurin piirtein samalla tavalla löytyy ne samat opintojaksot, jotka on tässä, niin ne löytyy täältä. Eli nyt kun lähdetään suunnittelemaan opintoa, niin sun kannattaa eka ympyröidä tähän. No toi mun pitää käydä, te jotka olette päivälukiosta jo tehnyt opintoja, niin eihän teidän tarvitse uudestaan enää niitä samoja kursseja tehdä. Ympyröitte niitä, mitä teiltä puuttuu vielä. Ja tää on se, missä sitten minä ja Anna-Leena voidaan auttaa sua. Ja sit jos lähdet ihan alusta, niin sittenhän sä lähdet tuosta lukion ensimmäisestä vuodesta eteenpäin oikeastaan naksuttelemaan täältä sitten niitä opintoja, mitä tarvitaan. Mä kohta näytän tuntijaon, niin tiedätte, mitä pitää opiskella, jos haluat lukiosta valmistua. Ja nyt esimerkiksi kieliä, oliko teillä, haluatteko paljastaa, mitä esimerkiksi haluaisitte opiskella? Onko englanti? Joo, sano vaan. Englanti. Joo. Tietotekniikka, se ei kieli. Joo, tietotekniikkaa, joo, se on lähinnä verkossa tällä hetkellä tarjolla. Et se on tietysti silleen vähän ei niin kiva tapa. Voi olla, että helpompi ehkä lähteä tuosta jostain muuta kautta, mutta toki se meidän digitaidot-kurssi voi verkon kauttakin, siellä on ihan sellaisia perusasioita treenataan.
Mutta se kielikurssihomma, niin esimerkiksi tässä on englannin 13, on perusasteen englannin kertaus, niin sä valitsisit tämän sieltä itsellesi, klikataan ja sitten vielä vahvistetaan, sitten se menee tummaksi, niin sitten se on valittu. Sen jälkeen se näkyy työjärjestyksessä. Eli kun mennään kurssitarjottimelta pois, niin sitten se näkyy siellä, mennään tästä veke, työjärjestykseen. Täällä Esmeraldalla näkyy nyt ihan hirveästi kaiken näköistä, on todella sekavan näköinen, kun hänellä on tuo opiskeluohjelma aika tiivis, niin kuin näkyy, hän on 4 tunnin samaan aikaan. Mutta sitten se piirtyy tänne, mihinkähän se englanti nyt meni, enää 13, missä se näkyy, ei se ole siinäkään. Mihin sen kun 13 nyt hyppäsi? Ei kun se ei ole vielä, kato, kun ei ole lukio-opinnot vielä alkaneet. Eli ensi viikolla vasta alkaa, niin sen takia se on tässä. Eli täällä näkyy, kun vie kursorin päälle, niin siellä on puuelta, ensi 13 tunti tossa, ja toinen on sitten tuolla. Ja lähtökohtaisesti ajatus on, että sulle ei pääse tulemaan niin kuin päällekkäisiä tunteja. Eli sieltä samalta tuntipalkilta ei voi ottaa useampaa, ellei siinä ole erikseen ohjeistettu, että valitse useampi, koska siihen kuuluu useampi palikka. Lähinnä niitä tällaisia, missä on useampi valinta pitää tehdä, niin on äidinkielessä, englannissa, ruotsissa. Muissa, ja sitten olikohan hetkinen fysiikassa ja kemia, ja sitten oli pilsas vielä, pilsa 2, 3. Tämä johtuu tästä uudesta opetussuunnitelmasta, jossa on voitu yhdistää eri sisältöjä, tehty niistä sellaisia opintojaksoja, joissa on useampi moduuli. Eli nykyään ennen opiskeltiin kursseja, nyt opiskellaan opintojaksoja, ja opintojakso koostuu tällaisista pienistä palikoista, joita sanotaan moduuleiksi. Yleensä vaan puhutaan, että tein sen opintojakson. Hyvä. Vilmasta, mitäs muutama vielä täältä sanoisin? Tuleeko tässä kohtaa kysyttävää? Varmasti voi ensin tuntua vähän sekavalta, mutta perusperiaate on se, että kunhan sä tiedät, mitä sun pitää tehdä, sit sä käyt valitsemassa ne tuolta kurssitarjottimelta, sit sä näet työjärjestyksestä, missä sun pitää olla. No sitä mä en tietysti vielä sanonut, että eli täältä näkyy, mikä se kurssi on, ja myöskin, että missä tilassa se on. Esimerkiksi tämä Enkku 13 täällä näkyy, että Auri Toivonen on opettaja, hän on täällä läsnä tänään, ja U102. Tuossa kun kierretään tilat läpi, niin jos siinä lukee U, niin se tarkoittaa uusi puoli, eli tämä, missä nyt ollaan. Tuossa on toi vanha mikä se on, tyttölysio, joko se on alun perin vai poika, mitä onkaan, niin vanha lukiorakennus, niin se on sitten ihan normaalisti lukee vaan numerot siinä, vaikka 403, niin sitten se on siellä. Ja 4 kertoo kerrokset. Kyllä, joo. Siellä on 2-, 3- ja 4. kerrokset. Ykköskerroksessa on ruokalat ja näin, siellä ei opetusta järjestetäkään meillä ainakaan. Hyvä. Siinä oli Vilma, se oli toinen asia. Mitä me olemme oppineet? Ilmoittautuminen, se oli se eka juttu, toinen oli nyt tämä Vilma. Viestintä siellä, joo, sano. Joo, ja sitten oli äsken joku, joka sanoi, että ei vielä toiminut Vilma, niin käy kuikkaamassa Paulalle tonne kansliaan, niin kokeillaan tulostaa se, nyt sen pitäisi toimia. Jos tulkitsin äsken oikein, niin kokeilkaa uudestaan. Jep. Hyvä. Eli Vilma-kuviot, kurssivalintojen tekeminen. Sitten kun ne valinnat on tehty, mä kohta kerron, että mitä pitää käydä, ketkä kaikki niin kuin aloittaa nyt lukiota ikään kuin alkuvaiheesta asti, ketkä on sellaisia. Joo, teitä on muutamia. Sitten on teitä, ketkä siirtyy päivälukiosta. Teitä on useampi kans. Ja sitten teillä on muita tavoitteita sitten tässä muilla. Mutta joo, niin lähinnä hyvä tietää, että minkälaista porukkaa meillä täällä on. Niin näytän kohta sen aikuislukion oppimäärän. Päivälukioshan, no noin äkkiseltään voi sanoa, että 150 opintopistettä pitää opiskella päivälukiossa, ja aikuislukiossa se on 88. Eli se on aika paljon vähemmän. Siellä on nipistetty tietyistä oppiaineista pakollisia opintojaksoja pois, niin se liittyy siihen. Toki ylioppilaskirjoituksia varten on hyvä lukea sitten niitä ehkä enemmänkin kuin 88, koska ylioppilaskirjoituksissa kokeet perustuu niihin pakollisten ja valinnaisten opintojaksojen sisältöihin.
Jep. No hei, sitten kun on kurssit valittu, niin kolmas asia on se, että sä varmaan alat miettimään, no mistäs niitä oppikirjoja. Te, ketkä kuulutte oppivelvollisuuden piiriin, eli 2005 tai sen jälkeen syntyneet, te saatte sieltä opettajalta ne materiaalit. Onko käytännön opettajat tietää varmaan, onko kurssin alussa yleensä. Sitten opettaja katsoo omasta ryhmästänsä, että ketkä kuuluu maksuttomuuden piiriin ja tuo ne materiaalit. Mutta sitten jotka maksatte itse, niin teidän täytyy etukäteen mielellään katsoa, että teillä olisi kurssikirjat jo valmiina. Joo, kysy vaan. Mitäs jos tekee etänä, niin miten saa ne kirjat sitten, pitääkö tulla käymään? Jos on printtikirjasta kyse, niin sitten joo, täytyy sopia joku nouto. Opettajan kanssa suoraan varmaan helpoiten sitten. Opettaja voi sitten puljailla vaikka niin, että me, ketkä ollaan täällä enemmän koululla vaikka, niin sitten voi luovuttaa sen. Mutta yleensä opettaja itse on sen sitten organisoinut jollain tavalla. Ja on myös paljon digitaalisia materiaaleja, eli välttämättä ei ole sitä printtiä. Et opettaja sitten sanoo sen, mitä materiaalia käytetään. Mutta se, mistä löytyy se, että mitä kirjoja nyt sitten käytetään, niin täällä on lajiteltu tämä meidän Pedanetti, joka on siis meidän nettisivut, mutta se on samalla myös meidän oppimisympäristö. Eli täällä on tavallaan tällainen tupla tarkoitus. Täällä tosi paljon niitä esimerkiksi verkkokurssien tehtäviä te tuutte tekemään täällä Pedanetin puolella. Niin täällä on tämä opiskelijalle osio. Kun sen klikkaatte tuosta alasvetovalikosta auki, niin pääsette täältä näkemään nämä oppikirjat. No nyt vanhan OPSin tekijöitä ei hirveästi enää ole, että lähinnä tämä LOPS 21 valitaan ja sitten siellä on oppiaineittain lajiteltu. Esimerkiksi nyt se englanti, katsotaan onko Senkku 13 määritelty kirjaa. Perusasteen englannin kertausta. Kirjan nimi on tommonen kuin Heroes Upgrade Your English. Digikirja, 6 kuukautta voimassa. Niin ton voit käydä hankkimassa. Ja se digikirjojen hankkiminen, niin se onkin aina vähän joka jutussa erilainen systeemi, mutta että mites osaaks Anna-Leena sanoa, oot sä ollut, mulla ei ole ollut itsellä sellaisia kursseja, missä opiskelijat ostais itse ton digimateriaali. Niin, eli esimerkiksi nyt tässä, toi on toi kirja, niin mikähän tää tässä ei kustantajaa olekaan ollenkaan nyt listattu. Tämä on Otavan, okei. Eli Otavalla on oma oppimisympäristö, todennäköisesti sun pitää tehdä sinne tunnukset erikseen. Joo, jotenkin niin se menee. Ja sitten sieltä heidän verkkokaupan kautta ostat sen lisenssin, niin sitten sulla on se 6 kuukautta voimassa. Ja noita kannattaa vähän sitten katsoa noita, oliko noissa lisensseissä, että on aina pidempi lisenssi, ei välttämättä maksa kovinkaan paljon enempää kuin semmoinen lisenssi. Et se on totta, että jos vaikka ylioppilaskirjoituksia digilisenssejä miettii, niin sitten täytyy sitä vähän funtsia, että onko se enää voimassa siinä kohtaa, kun mä haluaisin kertailla sitä sisältöä. Nyt jos tämä tuntuu hebrealta ja voi olla hankalaa, niin ei mitään, menet sinne tunnille ja opettajan kanssa sitten yhdessä katsotaan. Että se, että jos heti kurssin opintojakson alussa ei ole kaikki kunnossa oppikirjojen suhteen, niin ei hätää, että sitten katsotte yhdessä ne asiat kuntoon. Joo. Verkko, ei kun lähi. Näihin kursseihin. Jup. Siis näkyykö tää missään, onko tää, että mitä on pakollisia? Joo, tässä itse asiassa verkko, jos te katsotte verkkotarjottimen puolta, niin siinä on itse asiassa, on aika hyvä itse asiassa työkalu siihen, että mistä pystyy katsomaan, että mitä sun pitää opiskella, mikä on pakollista ja mikä ei. Eli noi harmaalla pohjalla merkattu tähän itse sokkaan, ei kunhan tänne avattu ne. Ei kun, ootapas nyt anteeksi, nyt mä joudun vähän itsekin funtsimaan. Ei vaan nämä värikoodaukset tässä tarkoittaa enemmän, ne ilmaisee sitä opintojakson laajuutta. Eli tää ei oikeastaan nyt siihen, että sä tietäisit. Siihenkin niin kun, että ne semmoiset erilaiset harmaat on pakollisia, siniset noita valtakunnallisia syventäviä ja sitten ne vaaleanpunaiset tämmöisiä koulukohtaisia soveltavia. Kyllä se jollain tavalla pätee, siellä on vaan sitä harmaata niin kuin eri sävyjä. On, joo. Ja tää on itse asiassa vähän vaillinainen tää meidän ohje tässä, että siihen itse asiassa hyvä kun tuli tässä nyt esille, siihen saisi lisätä sen. Eli harmaat
mitkä näkyy harmaana, niin jos vaikka lyhyttä matikkaa aiot lukea, niin MAP 02-MAP 7, niin ne on pakollisia matikan sisältöjä, jotka pitää käydä, jos sä aiot saada aikuislukion oppimäärän ja ylioppilaslakin. Ja aikuislukiohan on mahdollista, tai lukio-opinnot on mahdollista myös käydä ilman ylioppilaskirjoituksia. Tämä on joskus, jotkut ei tiedä sitä. Eli voi hankkia pelkän päättötodistuksen, ja sillä päättötodistuksella voi hakea ammattikorkeakouluun. Yliopisto on hankala päästä, tai itse asiassa ei ole hakukelpoinen, jos sulla ei ole ylioppilastutkintotodistusta. Mutta sekin on hyvä tietää, joskus joidenkin kanssa, jolla on jotain haasteita, niin sitten saatetaan jättää ne kirjoitukset pois. Näistä värikoodeista vielä, että sitten kun on ne Wilma-tunnukset ja pääset sinne, niin siellä oli se, onko se opinnot välilehti, josta avautuu sitten, että minne tulee sun arvosanat, niin siellä on nämä samat värikoodit, että harmaat on pakollisia, siniset niitä valtakunnallisia syventäviä, vaaleanpunaiset. Kyllä, tämä on oikeastaan niin kuin hyvä työkalu. Ehkä tämä on se, mistä itse ensimmäiseksi alkaa katsomaan. Tässä on tietysti, mikä voi vähän hämätä, niin täällähän näkyy esimerkiksi A-ruotsi näkyy harmaana. No, mutta jos et sä opiskele pitkänä ruotsia, niin silloin sulla on se toinen. Eli voit siitä vähän aina sitten päätellä, mikä nyt on pakollista minulle. Nimeltiinhän siellä menee, niin kuin kun on valkoisella noi pääotsikot, äidinkieli ja kirjallisuus, niin sieltä otetaan se yksi rivi ja toinen kotimainen kieli, niin siellä on suurimmalla osalla toi B1 ja vieraat kielet, niin suurimmalla osalla on toi englanti ja aina niin kuin vaan se yksi rivi sitä. Kyllä. Voi opiskella useampia, mutta että vähintään siihen lukion oppimäärään pitää olla joku määrä täältä. Näissä, jos haluaisi jotenkin korvata vaikka englannin jollain, vaikka pitkällä Venäjä näkyykin tossa, niin valinnaisessa kielessä piti olla muistaakseni, oliko niin 4 vai 5 kurssia vähintään käyty, mutta harvemmin on sellaista tilannetta. Yleensä suurin osa lukee noin englannin pakolliset. Mutta esimerkiksi jos toinen äidinkieli on venäjä ja englanti on tosi nihkeä, niin pystyy sillä sitten korvaamaan ylioppilaskirjoituksissa ton. Mites muuten se oppimäärässä menee? Voiko englannin korvata venäjällä sitten? Sillä tavalla korvata. Niin sillä, että ei tarvitse enkkuu käydä ollenkaan. Eihän se ole sillä tavalla pakollinen, että yleensä nyt joku vieraskieli jokaiselle joka tapauksessa niin kuin on Kyllä. Ja A-kielenä, että kun ne kuitenkin sieltä peruskoulusta jatkuu, niin mutta ei se englanti siis sillä tavalla, niin kuin sanoit, että se voi olla sitten toi Venäjä se pitkä kyllä. kieli. Se on niin yleinen tuo englanti, että jotenkin ajattelee, että kaikkihan sen tekee, mutta että tosiaan sen pystyy vähän niin kuin kiertämään sitten myöskin. Tai just niin kuin toi esimerkki, minkä Antti sanoi, että jos nyt vaikka olisi venäjä toinen äidinkieli ja se englanti on vähän heikompi, niin sittenhän voi myös ylioppilaskirjoituksissa kirjoittaa vaikka lyhyen englannin. Se on huomattavasti helpompi kuin se pitkä englanti. Kyllä. Jos on sitten se A-kieli venäjä siellä. Ja täällä näette nyt, ketkä olette päivälukiossa ollut, niin sieltä on napsittu vähän pois. Olikohan Mantsa 2, Pilsa 2 ollut pakollisia. Oliko Filosofia 2 on päivälukiossa, muistaakseni pakollinen, YH3. Uskonto 2 ei ole pakollinen, mutta tällaisia reaaliaineista on vähän napsittu pakollisia pois. Ja taito- ja taideaineitahan meillä on, niin kuin tuosta näkyy, että meillä pystytään niitä hyväksi lukemaan, jos jollain on suoritus vaikka päivälukiosta, mutta pakollisina taito- ja taideaineita aikuislukiossa ei ole. Kyllä. Eli jos päivälukiossa piti olla se vähintään 2 musiikkia tai kuvista ja sitten liikunnat ja opuakin pitää olla 2. Eivät ole pakollisia meillä. Mutta voi käydä opua esimerkiksi myöskin. Hyvä. Vähän nyt tällä hajanaisesti mentiin, mutta oltiin oppikirjoissa. Oppikirjat löytyi siis täältä näin. Semmoinen puute vielä tässä on vähän, että täällä joskus listataan sekä digikirja että se printtikirja, niin joku kysyikin nohevasti sitten, että no mistä minä tiedän kumpaa käytetään, jos haluaa etukäteen, niin se on, tällä hetkellä se on oikeastaan pakko kysyä opettajalta, että käytetäänköhän tällä kurssilla nyt sitten printtiä vai digiä. Digi on varmasti sellainen, mikä toimii aina jollain tavalla, mutta sitten mä ajattelen lähinnä, että jos on kurssi, missä on digimateriaaleja, opettaja on suunnitellut opetuksen sen mukaan, ja sitten sulla on printti, niin siellä voi tulla niitä tilanteita, että jahas, missähän tämä juttu nyt sitten on, ja onko ne kuinka samanlaiset ja erilaiset, niin se on sellainen vähän hämärän peitossa. Tämä on ehkä sellainen, mitä me jossain kohtaa toivottavasti saataisiin ehkä tähän sellainen joku ratkaisu. Mutta ainakin kysymällä. Aina kysymällä selviää. Hyvä.
Sitten opintojen suunnittelu. Tämä on sitten se, no me oikeastaan nyt jo hypättiinkin vähän siihen, että tiedettäisiin mitkä on pakollisia ja mitkä ei. Eli siihen oli nyt useampi työkalu. Yksi on tämä, että katsot opinnot välilehdeltä, että mitkä on pakollisia. Toinen on sitten ehkä sellainen vielä vahvistaa sen ja varmistaa, niin voit katsoa täältä opiskelijalle osiosta Pedanetista kohdasta opinto-opas. Kohta käydään opinto-opas tarkemminkin läpi, mutta siellä on aikuislukion tuntijako. Niin tässä näkyy listaus uuden OPSin mukaisesti, että mitkä on pakollisia. Eli esimerkiksi äidinkielessä, äidinkieli ja kirjallisuus, niin siellä on se 10 opintopistettä pakollisia. Jos on vanhan opetussuunnitelman mukaisia kursseja käynyt, niin voit aina yksi kurssi vastaa 2 opintopistettä, eli silleen voit sitten laskeskella, että jos on helpompi hahmottaa niiden kurssien kautta sitä. Ja A-kieltä 12 opintopistettä, ja matikassa on lyhyen ja pitkän välillä on aika isot erot, varsinkin jos meinaa kirjoituksiin asti mennä pitkässä matikassa on sitten noita syventäviä opintojaksoja myös paljon. Ja luonnontieteellisissä oli se, että käytiin kaikista se 2 opintopistettä ja yhdestä sitten vielä lisäksi. Eli yhdestä oppiaineesta 4 opintopistettä vähintään ja muista sitten 2. Menikö oikein? Kyllä. Hyvä. Joskus tää aina itekään aina muista, miten nämä menee. Ja tuolta voi vaikka sitten laskea, kun tuossa oli tuo pakollisten sarake toi ensimmäinen, niin niistä ei tule sitä 88 opintopistettä, vaan sitten täytyy seuraavasta sarakkeesta lähteä valitsemaan lisää. Tuossa näkyykin se lukema, että jos on lyhyt matikka, niin se on 66 opintopistettä, pitkässä 74. 88 pitää vähintään saada, eli jotain valinnaisia täytyy myöskin ottaa. Mutta nyt sitten kaikki ne teidän edeltävät lukio-opinnot, ne otetaan huomioon. Eli ne voidaan lukea hyväksi. Niitä ei ole pakko lukea hyväksi, jos et sinä halua. Paitsi, että oliko tässä vähän, katsotaan sitten myöskin, että kuinka... Kyllä, joo, että jos on erotodistus jostakin ja sen kanssa tulet, niin sitten ne kaikki sieltä hyväksi luetaan, joo. Jos ne niinku vastaa meidän. Kyllä. Et uudestaan saa toki käydä, vaikka kaikki kurssit lähtee ihan alusta, jos haluaa, mutta todennäköisesti useimmilla ei ole halua. Eli esimerkiksi jos siellä on arvosana 4, niin valitettavasti se on pakko hyväksi lukea. Eli se on vähän nihkeä juttu, mutta se opetussuunnitelma ei anna siinä myötä. Joo, kysy vaan. Joo, itse asiassa menenkin siihen nyt seuraavaksi sitten. Mutta opintojen suunnittelusta, mä sanon vielä sen verran, palaan siihen, kohta mennään tuohon koeviikkohommaan, mutta että 2-4 vuotta lukio kestää. Joidenkin kanssa saatetaan... Mitä? Oliko sun tarkoitus niitä? Itse asiassa joo. Tämä on sellainen... No, saatte tämän, kun me suunnitellaan tuossa opintoa, saatte tällaisen pienen prujun, mihin voitte, jos haluatte, käyttää tällaista pohjaa opintojen suunnittelemiseen. Lukiossahan kaikkien opiskelijoiden, ketkä tekee tutkintoa, siis ei koske aineopiskelijoita, niin kaikki tekee henkilökohtaisen opiskelusuunnitelman, vai onko se opintosuunnitelma virallisesti OPSissa, joka pitää sisällään ne lukio-opinnot, ja sitten ylioppilaskirjoitussuunnitelman ja jatko-opintosuunnitelman. Tämä on myös aikuislukiossa. Meillä ei ole siihen nyt tällä hetkellä mitään sellaista, että kaikilla on samanlainen. Vähän jokaisella menee erinäköiseksi. Se jollain tehdään paperilla, jollain tehdään digitaalisesti, jollain tehdään tosiaan tällaista pohjaa. Mutta on ollut aika hyvä tämmöinen jäsentää sitä tahtia. Ja täällä on toisella puolella tällainen esimerkki, että minkälaista vauhtia voisi opiskella, minkälainen olisi päätoiminen opiskelija, tuommoinen 3 vuoden normaali lukiosuoritus, tai sitten vaikka on työssä käyvä, niin minkälainen se tahti voisi olla, ja sitten on ihan pikavauhti. Niin mitä se sitten tarkoittaisi. Mutta katsotaan sitä konkreettisesti sitten kohta. Käydäänkö tässä kohtaa kirjoituksesta myöskin vielä, ennen kuin mennään noihin käytänteisiin? Tässä oli nyt niinku opiskelun suunnittelemisesta, että tiedät, mitä sun pitää opiskella. Niin jos sä haluat näitä ylioppilaskirjoituksiin liittyviä asioita lukea, niin Anna-Leenankin esitys löytyy täältä taas jälleen kerran opiskelijalle, ylioppilaskirjoitukset,
Mä laitan sen varmaan PDF-nä sinne, se on nyt tuommoisena esityksenä, niin siinä perehdytysilta. Joo, siinä. kyllä. Se on nyt, niin mä laitan sen vaikka PDF-nä. Joo, niin se on täällä on tää pidempi avata PowerPoint. sitten. Tyyppinen. Käydään lyhyesti ylioppilaskirjoituksiin liittyviä asioita. Ei nyt mitenkään kovin tarkkaa tässä kohtaa, mutta kun te olette eri vaiheissa sitä opiskelua, nyt koskee lähinnä sitten tietysti niitä tutkintotavoitteisia. Ylioppilaskirjoituksiin voi osallistua siinä kohtaa, kun vähintään ne pakolliset siinä tietyssä oppiaineessa, jossa haluat YÖ-kirjoituksiin osallistua, niin voi osallistua, mutta kun ne kokeet laaditaan kuitenkin myös sit niiden syventävien opintojaksojen perusteella, niin niitä syventäviä kannattaa suorittaa. Ja jos sitten miettii niitä, että no mitä syventäviä, että mä en halua kaikkia tehdä, niin ainakin sieltä voisi valita sellaisia, jotka nimenomaan valmentaa ylioppilaskirjoituksiin. Esimerkiksi nyt vaikka äidinkielessä siellä on valtakunnallisia valinnaisia 10 ja 11, joista toinen valmentaa kirjoitustaidon kokeeseen ja toinen lukutaidon kokeeseen. Ja vastaavasti löytyy sitten kaikista oppiaineista varmaan löytyy semmoisia ylioppilaskirjoituksia valmentavia, niin niitä sitten ainakin, jos ei ihan kaikkia syventäviä haluaisi suorittaa. Mutta sitten on joitain aineita, esimerkiksi sanotaan vaikka fysiikka, jossa pakollisia on ainoastaan 4 opintopistettä ja syventäviä, onko niitä yhteensä sitten 12 vai 14? Niin siinä näkyy se suhde, että sillä pakollisilla ei kyllä pärjää siinä fysiikan YO-kokeessa, että niitä on niin kuin pakko tehdä niitä syventäviä myös, jos aikoo pärjätä jollakin tavalla YO-kokeissa. Ja Antti jo äsken sanoikin tuossa, että sen opintosuunnitelman osana tehdään YO-tutkintosuunnitelma. Ja sen voi tehdä missä kohtaa opintoja tahansa. Joku haluaa tehdä kauhean ajoissa, suunnitella, ja kun se on suunnitelma, sitä voi jossain kohtaa myös muuttaa ennen kirjoituksia. Mutta joka tapauksessa ennen kuin aloittaa kirjoituksia, ennen kuin ilmoittautuu ensimmäisen kerran tai sitten sen ensimmäisen ilmoittautumisen yhteydessä. Ja yleensä niitä tehdään tai sitä suunnitelmaa tehdään, että varaa mulle ajan ja sitten tehdään sitä. Siinä ei välttämättä hirveän kauan mene, jos on suht selvää, mutta sitten joidenkin kanssa pähkäillään pitkäänkin, että mitä aineita ja sitten jätetään jotain vähän kysymysmerkiksi, että päätös tulee vasta sitten myöhemmin. Eli siihen voi minulle varata erillisen ajan ja jotkut on tehnyt sitten Antin kanssa myös, mutta me on yritetty vähän jakaa tätä tällä tavalla, että ne olisi mulla. YÖ-kirjoituksethan voi hajauttaa 3 tutkintokertaan. Tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos vaikka ensi keväänä aloittaisi kirjoitukset, niin on se kevätaikaa, sitten seuraava kerta syksy 24 ja vielä 3. kerta kevät 25. Eli 3 kertaan voi hajauttaa. Jokaisen pitää aina ilmoittautua erikseen. Marraskuussa ilmoittaudutaan kevään kirjoituksiin ja toukokuussa sitten syksyn kirjoituksiin. Eli se YÖ-tutkintosuunnitelma ei ole mikään semmoinen ilmoittautuminen, vaan sitten erikseen ilmoittaudutaan ja näistä tulee sitten informaatiota lisää. No ehkä sitten sellainen, mikä nyt tässä kohtaa kiinnostaa, että YÖ-tutkintoon kuuluu vähintään 5 oppiainetta. Ja niistä äidinkieli on kaikille pakollinen, tai sen voi korvata suomi toisena kielenä oppiaineilla tai oppimäärällä, jos äidinkieli on joku muu kuin suomi tai ruotsi. Ja sen lisäksi sitten valitaan vähintään 4 koetta vähintään 3 eri aineryhmästä. Tuossa on noin 4 aineryhmää, eli ei siellä hirveästi valinnanvaraa ole, kun tuo on rajattu tuolla tavalla. Ja sitten vielä yhdessä aineessa pitää olla se pitkä oppimäärä. Ja käytännössä niitä pitkiä oppimääriä on matematiikan pitkä oppimäärä ja sitten vieraissa kielissä vaikka se pitkä A-englanti tai A-venäjä esimerkiksi. Eli 4 koetta vähintään 3 eri aineryhmästä, niin tuosta voi nyt sitten päätellä. Joo. Onko ruotsi pakollinen kirjoittaa? No just menisin sanoa siitä, että jos haluat tuolta nyt vaikka ruotsin jättää pois, niin silloinhan sun on tietenkin pakko kirjoittaa matematiikka. Ja sun on pakko kirjoittaa joku vieraskieli ja reaaliaineita. Joo. Ja useimmat ehkä tekee sellaisen suunnitelman tai kirjoittaa niin, että sen äidinkielen lisäksi matematiikka, A-englanti ja sitten 2 reaaliainetta. Tämä on varmaan se kaikkein yleisin. Ja ruotsiakin myös kirjoitetaan ehkä vähän enemmän koko ajan taas, että johonkin aikaan sitä
kirjoitettiin huomattavasti vähemmän. Että se on ja tietenkin voi valita myös, että matematiikka, ruotsi, englanti, 1 reaaliaine. Sekin onnistuu. Ja sitten vieraissa kielissä, niin siihen tutkintoon voi kuulua ainoastaan yksi kieli, että voi olla sitten ylimääräisenä, että jos haluaa kirjoittaa nyt sitten sen englannin ja sitten opiskelee lyhyttä espanjaa, niin sitten se tulee ylimääräisenä se lyhyt espanja. Eli 5 oppiainetta vähintään. Voi olla enemmänkin. Siis ymmärsikö mä oikein, että enää ei ole pakollinen niin kuin englanti tämä kirjoittaa? No ei, että jos tästä nyt niin kuin tuolla sanotaan, että vähintään 4 koetta vähintään 3 eri aineryhmästä, niin sieltä voisi tuon 3. aineryhmän jättää pois kokonaan. Mutta se pitää olla pitkä matematiikka, koska useimmilla se A-oppimäärä. Joo, että se A-oppimäärä siellä, se rajaa myös hirveästi sitä. Et yleensä lyhyen matematiikan lukijoilla niin se A-oppimäärä on sitten se englanti, eli sitten käytännössä se englanti on pakko kirjoittaa. Suurin osa sen varmaan kirjoittaa. No näistä järjestetään, että nyt tämä ei ole niin kuin ainoa, mikä teille tulee informaatio tästä YO-kirjoituksista, niin meillä on aina syksyllä ja keväällä näitä YO-infoja tässä auditoriossa yhteisenä kaikille iltalukion opiskelijoille. Ja nyt syyskuun alussa on seuraava info, joka on tarkoitettu niille, jotka osallistuu tämän syksyn kirjoituksiin. Ja sitten lokakuussa on semmoinen yleinen info, jossa sitten kerrotaan tarkemmin siitä tutkinnon rakenteesta, ilmoittautumisesta, erilaisia ohjeita ja tämmöisiä säädöksiä, että ylioppilastutkintolautakunta edellyttää, että opiskelijalla on riittävät tiedot ylioppilastutkinnosta siinä kohtaa, kun se siihen tutkintoon osallistuu. Mutta tästä tulee, niin kuin tuossakin ja aiemmin oli, että voi tulla Vilma-viesti tai sitten se on Vilma-tiedotteena ja sitten myös se Pedanetin ajankohtaista palsta, mikä on siinä Pedanetin etusivulla, niin kannattaa sitäkin seurata. Siihen tulee yleensä aina myös siitä, että mikä on seuraava joku tämmöinen yleinen joku info tai tapahtuma tai mikä nyt sitten onkaan. Mutta näistä tulee kyllä tietoa. No ajankohdat on tuossa sen takia nimenomaan lokakuu ja huhtikuu, että lokakuussa on info ja sitten marraskuussa voi ilmoittautua seuraavan kevään kirjoituksiin. Ja huhtikuussa on info ja sitten taas toukokuussa voi ilmoittautua syksyn YO-kirjoituksiin. Ja näissä YO-tutkintoasioissa, vaikkei se nyt olisi se YO-tutkintosuunnitelma, niin minuun voi olla yhteydessä, voi varata aikaa ja tulla käymään, tai sitten Vilma-viestillä monien kanssa monia asioita pystytään ihan viestittämälläkin selvittämään, mutta jos on jo kovin paljon kysyttävää ja monimutkaista, niin voi tulla käymään, niin ehkä se on helpompi sitten kuitenkin. Ja et milloin tahansa, opintojen alussa tai siinä kohtaa, kun on jo tulossa se ensimmäinen tutkintokerta tai haluaa ilmoittautua, niin sitä suunnitelmaa. Mutta mitä tahansa YO-tutkintoon liittyviä asioita voi tulla kyselemään. Sitten mä laitoin tähän nyt vielä, tuossa nyt oli, ei nyt varsinaisesti YO-asioihin liity toi lukiosihteeri Paulan yhteystiedot, mutta erityisopettaja Tiia Mäkelä on meillä, että jos jollakin on todettu jo vaikka peruskoulussa sanotaan nyt vaikka joku lukivaikeus, niin, ja siitä on siis se lukilausunto, niin sehän voidaan ottaa huomioon YO-tutkinnossa, ja nykyään mitään pistehyvityksiä ei oikeastaan juuri lainkaan saa, vaan ne tämmöinen niin kuin jonkun sairauden tai vamman tai mikä tahansa se nyt onkaan, joka vaikuttaa siihen YO-kokeiden tekemiseen jollain tavalla, niin otetaan huomioon sitten semmoisina erityisjärjestelyinä YO-tutkinnon kokeissa. Ja erityisopettaja Tiia on meillä siis se, johon kannattaa sit siinä kohtaa olla yhteydessä, jos miettii, että mulla on nyt tämmöinen joku diagnoosi tai jotain ja mä luulen, että tämä vaikuttaa YO-kirjoituksiin, niin voi ottaa Tiiaan yhteyttä. Ei tarvitse tietääkään niin kuin itse siitä asiasta sen kummemmin, mutta Tiialta saa sitten kyseltyä siitä ja sitten jos todetaan, että pitää tehdä vaikka niitä lukitestejä, niin sitten niitä Tiian kanssa tehdään. Ja Tiia neuvoo sitten muutenkin, että jos on joku muu seikka, sairaus tai muu vastaava, joka vaikuttaa niihin YO-tutkinnon kokeisiin, niin sitten Tiian kanssa
tehdään erityisjärjestelyhakemusta sinne ylioppilastutkintolautakuntaan. Voisin tässä vaiheessa jo sanoa, että Tiialta tulee jossakin kohtaa viesti kaikille teille tutkintotavoitteisille opiskelijoille. Jos teillä ei ole tehty lukiseulaa, niin pääsette tekemään sen. Se ei ole sillä tavalla pakollinen, mutta suosittelen isosti tekemään sen. Että jos vaikka onkin lipsahtanut, että lukivaikeus tai häiriö ei ole tullut missään aikaisemmin esille, niin siinä se saattaa sitten tulla esille. Ja se on aika kallis tutkimus, jos lähdet sitä aikuisiellä selvittämään, niin tutkintotavoitteisella opiskelijalle se on ilmainen. Eli kannattaa mennä sitten sinne lukiseulaan sitten, kun se tulee. Rehtori tekee ilmeisesti lähtöä tässä näin. Onko nyt jotain sellaista kysyttävää, kuumia kysymyksiä, nyt kun me ollaan vielä kaikki paikalla? Joo. When we look at this journey, it actually began early on when we were born. And it's a journey that has many markers. We're born. Niin siirtyessä päivälukiosta iltalukioon tarkistetaan tämä asia. Joo, se vähän riippuu mikä on tuossa päivälukiolla tilanne, onko siellä kuinka tiukka läppäri. Just kun mä tulin USA-lukiosta, kun se olisi jälkisiltut sitten, että se sanoi, että Joo. Todennäköisesti näin, että saat pitää sen. Kuusankoskella on sen verran reserviä. Yhteisössä on välillä koneet niin tiukassa, että sitten on ehkä saatettu tehdä niin, että luovutetaan sinne ja otetaan uusi kone sitten käyttöön. Hyvä kysymys. Ja tässä kohtaa ehkä tähän liittyy myös sit se, kun otit tietokoneet puheeksi, niin varmaankin kaikilla oppitunneilla sitä tietokonetta tarvitaan. Oppivelvolliset saa sen tietokoneen, muut hankkii itse ja sitten sillä samaisella tietokoneella ainakin sen, minkä oppivelvolliset saa, niin tehdään myös YO-kokeet. Ja sitä YO-järjestelmää harjoitellaan kaikissa kokeissa. Meillä on lähes kaikki kokeet tietokoneella tehtäviä, niin sitä samaa ABIT-järjestelmää harjoitellaan niissä opintojakso- tai kurssikokeissa. Antti osaisi paremmin tästä kertoa, mutta kun te menette hankkimaan tietokonetta, jos ette saa sitä koululta, eli se ei tule teille oppivelvollisena, vaan joudutte itse hankkimaan, niin melkeinpä kaikkialla tiedetään, kun sanotte, että tarvitsette konetta ylioppilaskirjoituksissa, niin sitä Joo. varten on tietyt ominaisuudet siinä tietokoneessa, jotka on aika yleisesti tiedossa tuolla liikkeissä. Ja sitten Antti Voi kysyä neuvoa. Ja täällä on itse asiassa täällä meidän opinto-oppaassa on yksi sivu on tämä tieto- ja viestintätekniikka. Siitä itse asiassa voisinkin ihan just sanoakin sitten. Joo. Nyt on tykitetty kohta jo tunti putkeen. Nyt tulee tosi paljon juttuja tässä. Mulla on vielä muutama asia, minkä mä haluaisin sanoa. Nyt oli tuo YO-kisa, te ei tietysti kosketa teitä aineopiskelijoita, mutta kaikki, jotka teette tutkintoa, niin valitettavasti me joudutaan jo heti lukion alussa alkaa kirjoituksistakin puhumaan, mutta muistutan, että lukio on nimenomaan myös yleissivistävä. Eli älä lue vaan pelkästään niitä kirjoituksia varten, vaan voit vähän muitakin aineita kokeilla, että katsotaan millaista on filosofia ja katsotaan millaista on se ja se aine. Että se on mielenkiintoista perehtyä monenlaisiin asioihin. Tietokonetunnukset, mä jaoin osalle teistä tällaiset Edukouvola-tunnarit. Nämä ei siis ole Wilma-tunnukset, vaan nämä on Edukouvola-tunnukset. Näillä sä pääset kirjautumaan, jos menet tähän Iltalukion etusivulle, niin täällä on linkki, katsotaan muuten toimiiko se, Office 365, tää on nykyään Microsoft 365 nimellä. Kun painat, niin se pyytää sulta näitä tunnuksia, niin sä pääset sillä kirjautumaan kaikkiin noihin Microsoftin palveluihin, eli Wordin, PowerPointin, Excelin, jne. Kaikki sovellukset saat sieltä, ja myös sun tietokoneelle ladattua työpöytäsovellukset. Eli sitä kautta sitten toimii se homma. Ja myöskin jos sulla on joskus koulun kone lainassa, niin sä pystyt kirjautumaan näillä tunnuksilla. Nyt jos et sä ole vielä saanut näitä, niin ei hätää. Todennäköisesti se tulee se sun nimi siellä mulle vastaan. Minä itse asiassa teen nämä, niin tässä ihan lähiviikkoina, varmaan tällä viikolla tulee ne tunnukset. Jos ei niitä olla kuulumaan, niin laita mulle viestiä jotain kautta, niin sitten laitan nämä sulle. Aineopiskelijat saa myös näitä, jos on joku erityinen peruste. Sitä aina vähän harkitaan sitten, että annetaanko aineopiskelijalle näitä tunnuksia. Lähtökohtaisesti tutkintotavoitteiselle. Nyt ymmärrätte varmaan, kun se on
maksullinen palvelu ja aika tyyris, ja tutkintotavoitteinen on kuitenkin sitten se, josta koulukin sitten saa niitä valtionosuuksia. Nyt hei, mä tykitän vielä eteenpäin. Olikohan digiasioista muuta? Eli digiasioista ylipäätään jälleen kerran opiskelijalle opinto-opas. Niin tämä on ehkä sellainen, mitä mä suosittelisin, että lukisitte läpi. Täällä on tällainen aikuislukio-opiskelun ABC. Tämä on esimerkiksi aika hyvä, missä on niin kuin lyhyesti ja tiiviisti sanottu aika lailla kaikki asiat. Sitten on myös tämä TVT, mitä äsken näytin, niin jos on kone hankkimatta, niin täältä löytyy vähän ohjeita siihen. Mutta tosiaan kun menette tonne liikkeeseen ja sanotte, että tarvin koneen, joka toimii Abitissa, eli te tuutte tekemään kokeita tällaisessa koejärjestelmässä kuin Abitti, ja sillä harjoitellaan jo niitä sähköisiä ylioppilaskokeita. Eli semmoinen tulee sitten tässä lukion jo alkuvaiheessa. Ja me järjestetään tällaisia digiklinikoita täällä, eli seurailette niitä tiedotteita ja muita, niin huomaatte sitten, että kun on digiklinikka, niin voitte tulla kokeilemaan, että miten se Abitti oikein toimii. Ja sitten voidaan testailla, että osaatteko tehdä kaikki nämä jutut. Abitista nyt selitä sen enempää. Niistä kokeista vai oliko sinulla nyt joku menikö sekoitan? Ei, sano vaan. Kokeista. Joo, kokeista. Käydään opinto-oppaasta koeviikko ja arviointi. Kun te katsotte sitä paperia lähiopintotarjotin, eli tämän lähitarjottimen osalta, niin täällä oikeassa laidassa näkyy koeviikko. Siellä esimerkiksi nyt ekan periodin koeviikko on 6. päivä lokakuuta alkaa. Niin homma menee sillä tavalla, että jos sinä olet valinnut tähän ykköstuntipaikalle nyt vaikka äikkä 010203, niin kaikki tämän ykköstuntipaikan niiden opintojaksojen kokeet on siinä ensimmäisenä koepäivänä. Eli se menee tällä logiikalla. Sitten taas kakkostuntipaikan kaikki kokeet. Siellä on historia 1, kielikurssi toi alkuvaiheen suomi toisena ensimmäinen kurssi ja sitten on lukion toisen vuoden kohdalla enkku 4. Ne on sitten taas silloin 70. se seuraava. Miinus sitten tietysti viikonloppu, että ei kannata lauantain eikä sunnuntain tulla, että emme ole täällä. Mutta että aina arkipäivät siitä järjestyksessä. Meillä on tällä hetkellä ne kokeet ei tule Vilmaan työjärjestykseen, niin kuin päivälukiossa on mun käsittääkseen, sekä Kuusalle että päivälukiossa. Niin teidän pitää vaan osata se siitä sit katsoa, että okei, nyt on eka koepäivä, eli silloin on ykköstuntipaikan koe. Toki, kun te menette kurssille, opettaja sitten varmasti sanoo, että sinä ja sinä päivänä on sitten koe. Eli siinä mielessä sieltäkin se sitten selviää. Mutta täältä voit katsoa sen, että miten se juttu nyt menikään. Ja kokeet on 5-8 välillä, eli 3 tuntia saa kokeessa olla. Ja viimeistään 6 pitää siellä kokeessa olla. Ja sitten uusintakokeet järjestetään, nekin näkyy tässä tarjotinpaperissa. Vai näkyykö? Näkyy hyvin pienellä, mutta siellä alapuolella näkyy uusintakokeet oranssilla tekstillä kirjattu. Esimerkiksi 8.9. on nyt uusintakoe, siellä uusitaan vitosperiodissa viime lukuvuonna rästiin jääneitä asioita. Ja yleensä uusitaan niitä, mistä on hylättyjä, tai sitten on koe jäänyt tekemättä, on tullut kipeänä tai jotakin, mutta sitten joskus voi myös korottaa, otas nyt missä se oli, myöskin hyväksyttyä arvosanaa voi uusia. Meillä on tälleen rajattu se, että voi osallistua hyväksytyn opintojakson uusintakokeeseen lokakuussa, ekan jakson koeviikolla ja huhtikuussa 4. jakson koeviikolla. Eli silloin voi hyväksyttyäkin arvosanaa nostaa. Mutta pääsääntöisesti hyväksytyt, niin melkein ollaan tyytyväisiä, että meni läpi ja sillä sipuli. Vastasinko mä sun kysymykseen nyt kokeista? Joo, hyvä. Tuleeko kokeista tai muusta jotain kysyttävää vielä? Joo. When we look at this journey, it actually began early on when we were born. And it's a journey that has many Joo, hei hyvä. Et missä luokassa sitten nämä kokeet oli kysymys, niin kun tulet koululle, niin näkyy InfoTV:stä ainakin, mutta opettaja kyllä osaa siinä kohtaa sanoa, missä se koe myöskin on, ja yleensähän se koe, eikö se järjestetä siinä luokassa, jossa on myöskin opiskeltu. Jossa on ne tunnit ollut, että verkko-opintojaksojen kokeet on tietysti vähän eri asia, mutta niistä sitten opettaja ilmoittaa, Joo. missä luokassa se koe. Ja tosiaan nämä verkkokurssitkin, mitkä täällä on, niin yleensä niiden kokeet on
paikan päällä täällä koululla. Muuten voit tehdä kaiken etänä, mutta muuten sitten koeviikolla sun pitäisi tulla tänne käymään. Jos on jotain syitä, että pitäisi saada jonkunnäköinen etäkoe, niin sä voit kysyä sitä sitten opettajalta. Meillä on ollut opiskelijoita, jotka opiskelee ulkomailta käsin, niin heidän on hieman hankala tulla sieltä, niin sitten he on tehneet siellä sen kokeen jonkunnäköisessä valvonnassa. Ja tästä sanon nyt vähän hyppää eri aiheeseen, mutta kun on tämä verkkotarjotin, niin nämä kaikki, mitä tässä näkyy, ne järjestetään joka periodissa. Eli ei tarvitse miettiä sitä, että missä jaksossa nämä nyt menee, vaan ihan joka jaksossa sä voit aloittaa jakson alusta tekemään matikka 6. Voit tehdä sen, no et voi sitä samaa kurssia siinä tehdä, mutta että saattaa olla joku kurssi, missä opettajalla on joka jaksossa 1 tekijä. Eli siinä ei niinku tavallaan ei ole väliä sillä, että kuinka paljon siellä on opiskelijoita. Lähikursseista taas on sitten se, että siellä pitäisi olla vähintään 8 vai 10. Sellainen 8-10 opiskelijaa, niin sitten se järjestetään se kurssi kokonaisena. Ja verkkolukiosta muutenkin te löydätte enemmän tietoa. Jos aiot sieltähän enemmän, niin meillä on erikseen täällä ihan tämmöinen, tää linkeis löytyy tällainen Kouvolan verkkolukio. Tässä on taustalla lähinnä se, että päivälukiot on toivonut, että olisi vähän niin kuin erillinen, että se ei sitten liikaa ikään kuin sitä iltalukiota ei korosteta siinä, mutta että se on niin kuin meidän kaikkien yhteinen verkkolukio, missä voi tehdä opintoja. Niin sieltä löytyy sitten vähän pelisääntöjä ja muita siihen verkkokurssin tekemiseen. Varmasti tässä lukuvuoden aikaan tulee tekoälyyn liittyen myöskin asioita, koska ja sanon sen nyt jo tässä vaiheessa, että älkää nyt hyvänen aika sitä yleissivistystänne tuhotko sillä, että käytätte tekoälyä pelkästään sen niin kuin vastausten tekemiseen. Ja todennäköisesti ette pystykään, koska opettajat muuttaa koko ajan sitä tapaa, miten ne mittaa sitä osaamista, niin sitä tekoälyä ehkä siinä sitten pysty niin hyödyntääkään. Nyt Paula varmaan jo odottelee. Digiasioista vähän olen sanonut verkkolukiosta. Sitten tulee vielä tällä viikolla julkaistaan semmonen infovideo. Tulee tiedotteet siitä tai tietoa sitten Vilman kautta ja myös tuonne Pedanettiin, missä sitten opiskeluhuoltoporukka esittäytyy, kuraattori, terveydenhoitaja ja ketkä kaikki kuuluu heidän palveluiden piiriin. Ja sitten vähän muutenkin kiinteistöasioita. Ja sitten ehkä jotain sellaisia asioita, joita jäi nyt tässä vielä sanomatta. Eli voitte sitten siihen videoon myöskin vielä palata. Haluuko nyt joku vielä kysästä tässä jotain? Joo. Was when we look at this journey, it actually began early on when we were born. And it's a journey that has many markers. We're born. We learn to walk. Se ei ole niin nuukaa sit siinä kohtaa. Se oikeastaan, sä pärjäät melkein millä tahansa, kunhan nyt ei ihan sellainen koppakone ole ja näyttöjä virittele, mutta läppärillä pärjäät kyllä aika hyvin. Lähinnä se, että se pitää saada sinne abittiin puutattua, eli USB-portti pitää olla. Ja aika harva kone nyt on sellainen, missä ei ole semmoista. Niin, että melkein nämä on vähän vanhemmatkin koneet kelpaa kyllä aivan Kyllä. hyvin. Että Melkein sanoisin, että mitä vanhempi, niin sitä paremmin se toimii, koska abitti on sellainen. Was when we look at this journey, it actually began early on when we were born. And it's a journey that has many markers. Tämän korostan, että Pedanettiin pääsee ihan kuka vaan. Tähän voi tehdä heti tunnukset, ja muuten jos ei ole Pedanettitunnuksia tehty, niin voit... ne pitäisi tehdä itse. Ne tehdään itse, ja millä tahansa sähköpostiosoitteella, mielellään semmoinen, mitä te käytätte, koska sit voi tehdä sillä tavalla, että esimerkiksi, nyt semmoinen vinkki vielä tähän, eli jos sulla on Pedanettitunnukset, ja menet vaikka tähän ajankohtaista palstalle, niin sä voit tämän, mistä sen pystykään tilata, tosta, kun se painaa ja painaa tähteä, niin sä voit tilata se ja siitä tulee sähköpostiin aina ilmoitus, että nyt joku laittoi jonkun uuden sinne. Eli toi on sellainen, mikä voi olla ihan hyvä työkalu. Mutta Pedanettiin voit tehdä tunnukset, ihan vaan menet peda.net ja sit sieltä pääsee tekemään tunnukset ja ihan millä tahansa sähköpostiosoitteella. Ja Vilma oli erillinen. Mutta joo, se kysymys, että saisitko sitten, sä voit kysyä sitä sitten, se on vähän niin kuin tapauskohtaisesti sitten katsottu aina. Että. Kyllä, ihan kaikki, ketkä tekee tutkintoa täällä, niin saatte ilmaisen bussikortin. Ja sitä voi hoitaa nyt tuossa kansliassa muun muassa. Siellä on sellainen lomake vähän riippuen siitä etäisyydestä sun kotiin, niin sitten se tulee joko kaupungin kassasta tai sitten Kela maksaa sen, eli se vähän riippuu. Mutta kaikille toisen asteen opiskelijoille, myös aikuisille, niin on
tarviko kaikki sen avaintäkin, että onko se nyt turha, että jos menee Niin, tuohon että ei- pauvalle, että voi tilata siinä sen, että ei tilata, jos ei tarvitse sitä. Niin. Jos Et tekee lähinnä se on silloin, pääsee. siis koeviikolla yleensä pääsee sisään myöskin. Pitää päästä sisään, että ei pelkän koeviikon takia verkko-opintoja suorittavat, niin ei tarvitse sitä Joo, avaintekijää. Mutta lähinnä ne, jotka niinku lähiopintoja tekee, niin ne vois ottaa, ketkä tulee tänne koululle paikan päälle, niin silloin te tarvitte sen tagin.